Tässä jaksossa tutustutaan Poominen uutuuksiin ja jutellaan ratamestari Andy Pyyn kanssa. Tänään ollaan Poominnessa ja mulla on täällä man himself Andy, joka on paikan ratamestari ja pääsee näyttää meille mitäs uutta Poominnessa tänä vuonna. Tervetuloa tää Poominne. Kiitoksia. Niille viitiksi, joka mielestä tämä Poominne hissi riuhtasee, niin trikki on tietenkin tuossa alussa. Sen jälkeen kun on napannut sen kapulan ja painanut lähtönappia, niin ottaa polkaisupyörällä eteenpäin. Jos jää odottaa sitä, että hissi vetää sut liikkeelle, niin se tekee silloin sen riuhtasen. Jos sä taas rullaat jo valmiiksi silloin, kun se hissi nykäsee, niin se on varsin maltillinen. Yes. Ensimmäinen lasku suuntautui vihreälle Cake Eater -radalle. Tämä rata on aivan uusi ja se on ripoteltu täyteen aloittelijaystävällisiä pieniä tabletop-hyppyreitä. Heti ensimmäisestä laskusta asti oli selvää, ettei tästä tulisi helpoin ajopäivä. Pitkään jatkuneet helteet olivat tehneet radoista rutikuivat luistinradat. Ajaisin tänään siis tavallistakin hiljempaa. Seuraavana ajoon päätyi Poominen klassikko, sininen O-linja, joka täksi kesäksi sai alaosaansa paranneltuja vermejä ja hyppyjä. Seuraavaksi vastaan tuleva iso laituri on helppo hypättävä, kunhan malttaa vauhdin kanssa, koska alastulo on jyrkkä. Sitten oli aika siirtyä mustiin rinteisiin, ensimmäisen ratamestarin mukaan nimetty El Dandy. Vauhdikkaiden aloituspörmien jälkeen tulee jyrkkä ja kapea osuus, jossa ei auttanut hiplata etujarrua, ellei halunnut kontata niin kuin minä. No yeah, it's just a slippery one.
No niin, nyt me ollaan ratamestari Andy Pyyn kanssa pyöritty ekat setit ja kerro sä ensin itsestäs vähän, kuka oot, mistä tuut? Joo, mä olen Andy Dandy Pyy, Pomminen Bikeparkin perustaja ja ratamestari. Eli täällä Raaseporissa ei ollut juuri mitään maastopyöräilijälle 5 vuotta sitten. Ja sitten yhtäkkiä rakennettiin se Fiskars Trail Village Center, että alkoi voimin. Ja sitten oliko se 3-4 vuotta sitten mä tulin tänne Pomminen ja mä ehdotin heille, että jos mä saan vapaat kädet rakentaa radat niin, ja te maksatte materiaaleista ja kaivinkonetunneista, niin rakennan sitten radat ilmaiseksi. Siitä aloitettiin ja 3 vuotta tähän on mennyt ja kaikki vapaa-aika on ollut erittäin rankka projekti, mutta samalla tietysti tosi rakas projekti. Että se on erittäin palkitsevaa, kun näkee omaa kädenjälkeä tällä tavalla. Joo, mä olin tosi mielenkiinnolla tulossa tänne, koska mä tosiaan tykkäsin viime kesänä jo kovasti tästä paikasta ja nyt kattelin, että oikeasti tullut sekä paranteluja että uusia ratoja. Joo. Miten sä oot itse maastopyöräilyä aloittanut? Mä ajoin mun vanhassa elämässä, mä ajoin motocrossia tosi pitkään, 20 vuotta. Noniin. Mutta tosi pahan onnettomuuden jälkeen oli pakko vaihtaa lajia ja valitsit sitten turvallisemman lajia. Lääkärit kielsi motocrossin multa, niin mä valitsin sitten downille. Lääkärit on varmaan tosi tyytyväisiä. Joo, ovat varmaan. Ne katsoo taulukosta, että niin mikäs laji se oli? Olisiko kuitenkin kuviokellunta ja virkkausta? Kyllä. No, mun nilkat on leikattu 11 kertaa tässä vaiheessa, että ei mielellään saisi ottaa lisää hittiä. Mutta. No niin, eli rakennat roadcappeja sitten täällä. Joo, turvallisia roadcappeja. Turvallisia, kyllä. Sitten sä pääsit tänä kesänä toteuttaa yhden bucket listiltäs. Joo, Transmadeira-kisa. Se oli pitkään, monta vuotta ollut mun listalla. Ja nyt se hoidettiin pois alta jo kesäkuussa ja sehän meni erittäin hyvin. Mä olin pitkään toisena jopa, mutta nilkat ei ihan kestänyt loppuun asti, mutta 4. sija kuitenkin. Se on huikea. Se oli mahtava kisa. Todella rankka. Kerro nyt vähän millainen konsepti. Se nimittäin on, poikkeaa perusenska. Joo, sä et pääse harjoittelemaan nämä reitit. Se on täysin sokea ajoa. Ja majoittaudutte siellä beachillä teltassa. Ja kyllä. 5 päivää, kun se oli putkeen ajetaan. Joo. Erittäin pitkät ja jyrkät ja hienot reitit ja siirtymät kanssa ovat erittäin rankkoja ja pitkiä. Ja jopa hike bike sessions ja sellaista. Se on. Kannattaa treenata tätä kisaa varten. ei ole vitsi keikka, että mennään. Mutta suosittelen. Joo, mä oon kerran käynyt Mareroa ajassa. Se on kyllä huikea saari, joka paketoi pieneen tilaan tosi paljon erilaista kuin se sekä sää että maasto että niin kuin luonto muuttuu niin totaalisesti, kun se vuoristo kerää kosteutta ja rannat on lämpimiä, se on siisti. Se näytti just siltä, että niin kuin te aloitatte eri planeetalta kuin mihin te päivän lopuksi lopetatte. Ensin ollaan vuorissa, sitten mennään viidakon halki ja ulos rannalle. Joo, välillä kaatosateessa, välillä auringonpaisteessa. Siinä on ihan kaikkea. Aikamoinen. Mites Pomminne? Onko tämä nyt diktaattorin valmistumisen jälkeen niin valmis vai? Aika täyteen se on rakennettu nyt, mutta eiköhän vielä keksitä tänne jotain. Ja ainahan voi tehdä parannuksia. Ensin vähän lepoa kuitenkin. Joo, nyt on ollut aika rankat vuodet. Nautitaan työn hedelmistä hetki aikaa. Joo, kyllä. Hyvä juttu. Hei, loistavaa, että sä pääsit meille oppaaksi ja vähän kertoa paikasta. Tulkaa te kaikki tarkastaa Pomminne. Tää on mahtava paikka ajaa. Mennään me jatkaa hommia. Kyllä. Tässä pätkä viime kesältä, kun kohtasin Mustang Glue Sniffer-radan erittäin jyrkän laituridropin ensimmäisen kerran. No, tästä voi ainakin sanoa rehellisesti, että tää on ihan musta rinne. Oli siis selvää, että tämä hirviö oli kohdattava uudestaan.
vitsi, kun ei näe mitään, kun on jontun jäljellä. Nice, se oli ihan puhdas. Huolellisen trackwalkin jälkeen oli aika yrittää suorittaa uunituoretta mustaa diktaattorrataa. Tällä radalla on kaksi roadcappia, eli hyppyä yli autotien. Kovan sivutuulen takia jätimme ylemmän suosiolla toiseen kertaan. Tämän kolmen hyppyrin yhdistelmä vaatii tarkkuutta sisään tulossa. Palataan tähän kohta uudestaan. Nop. Sitten vielä se toinen road gap. That's a handful. Sä oot rakentanut kyllä ihan huikeen rakennelman. Tää on törkeen hyvin mietitty. Joo, se on hauska. Ihan sika hyvä. Se on ainutlaatuinen linja tää. Joo. Ja kun se on aina ollut semmonen legenda, mistä muut selittää, että et jättihyppyreille on semmonen pre-hyppyri, jonka jälkeen sä tiedät, että sulla on järkevä vauhti. Joo. Tässä toimii ihan törkeen hyvin. Joo. Jos sä selviit ton gapin nätisti tai dropin nätisti, niin roadcappi menee yli. Mutta palataanpa vielä hetkeksi tutkimaan diktaattorin keskeltä löytyvää Sharkfin triplahyppy-yhdistelmää, joka jäi viime runilla ajamatta. Joo, niin mä tosiaan sessin tässä jo sen, että mä ajoin tosta vasemmalta laidalta, mut ihan tota oikein reunaa, niin mä olin niinku aivan hilkulla nipata ton. Se on paha. Se oli just silleen se ei ollut hyvä aloitus. Andin suorittamana homma näyttää tietenkin helpolta. Oma suoritukseni näytti sitten tältä. Onks kaikki ok? Oot sä ok? Joo. Olinhan mä kunnossa. Hommasta selvittiin armuilla ja mustelmilla, mutta totesin, että päivän mustien ratojen kiintiö oli täynnä ja otimme seuraavaksi rauhallisen runin punaisella Yoga Pants -radalla. Fuck me.
Päivän lopuksi Andy halusi vielä esitellä Secret Rocks Labin, joka tämän videon julkaisun jälkeen ei tietty ole enää kovin secret. Siinä oli tämänkertainen poominen visiitti. Jos mun kaatuilut ja tötöilyt viihdytti sua, niin muista painaa sitä likea, pistä kanava seurantaan. Muuten ensi kertaan. Uhuhuhuhu.